Siis faktahan se, että tässä kaupungissa on vaan yksi sheriffi ja se on mä. Se on Coachi, Ville Kalle, Märkä Simo, pienissä häissä. Mä oon öissä töissä, en missään myymälöissä, vaan vähän jäissä, pienissä häissä. Aamu asti vaikka aamulla matsi, onneks meillä on tatsi. Vähän jäissä, pienissä häissä. Mä oon häis, perjantaita lauantait, sä saat lampait jos sä oot jäis. Ja istut vaimonkaan himas, sen jälkeen koko loppukauden oot filas. mitä äijä? No eihän täs misis, mä oon häis, mut ei koskaan naimisis. Coachin on puku päällä ihan muista syistä, kentän laidallakin on ihan päädyis. Aamu taas, ihan hirveä hedari, meen aina rajojeni yli. Mulla medali, häppäri, lettu koskaan coachiin näkee. Mä vedän